Riipisen kuivalihaa Kuusamosta. Riipisen.fi. Ajatus oikeistolaisista arvoista ajankohtaisohjelmassa tuntuu vaikealta, likilaittomalta. Siksi tätä tehdään 23 minuuttia heikellä ja koskelu. Jos lainataan nopeasti immuilmeeniä, niin Nordean on ollut paha setää. Tai siellä on ollut pahoja setiä ja tätejä, jotka ovat amerikkalaisten oikeusoppineiden perusteella äh, tehneet väärin. Eivät ole seuranneet Mooseksen käskyjä ja näin ollen 35 miljoonaa dollaria on ollut sakot. Puhutaan tästä Nordean vyyhdestä tänään. Pistäkää kanava tilaukseen. Tuota Kamala Harris hakee Yhdysvaltojen presidentiksi ja sitten hänellä on niin varapresidenttikandidaattina tämä Tim Waltz. Tämä tyyristyllermäinen, iso isän näköinen setämies. Ja moni ei oikein tiedä, että minkälainen hahmo hän on, että mistä tuulee – minkälainen hmm. arvopohja hänellä on. Itsekin olen ollut vähän ihmeessä. No, niin. Onko se Tyyris arvopohja sitten? No se voisi olla, vai, tiedä, että se vai? Ta takka tulee äärellä vähän siinä munatotia juodaan. Ja. Ei oteta niin kuin, tiedätkö, hirveä tiukkaa linjaa mihinkään, mutta hän on sitten yllättävän progressiivinen, edistyksellinen ja sehän on hyvä asia. No edistystä on edistystä. Älä mm. ole vanhanaikainen, ole edistyksellinen. Mä en tiedä, pitääkö sanoa tyyristi ylleri vai lilleri lalleri. Niin, ja tässä on niin. tämmöisenä läskipäänä vähän itse asiassa näköisiä miehiä saa nimitellä. Niin Me Mutta... ollaan niin kuin J. laulussa läskipäitä kaikki, kun oikein silmiin katsotaan. <laughs> Juuri <näin. laughs> niin. Mutta tämä hahmo Tim Waltz, hän on kiinnittänyt Elon Muskinkin huomioon, joka jakoi tämmöisen klipin, missä Tim Waltz ottaa kantaa sananvapauteen, amerikkalaisen perusarvoon. I think we need to push back on this. There, there's no guarantee to free speech on misinformation or, or hate speech and especially around our democracy. I oli lyhyt klippi, missä hän siis toteaa, että ei sananvapauden pidä suojella misinformaatiota. Oh my sitä lisää God. siihen vielä, että It's eikä dreadful. vihapuhetta, mutta minusta kannattaa pysähtyä siihen, että sananvapaus ei suojele misinformaatiota. Eli ei disinformaatiota, joka olisi tahallaan tuotettua mm -hmm. väärää tietoa, vaan misinformaatiota. Eli sitä, kun joku ei ole ihan varma, että mitä asia on, että... Joku saattaa esimerkiksi luulla, että maapallo kiertää aurinkoa niin keskiaikaisessa esimerkissä ja sitten toiset tietää, että maa on pannukakku, niin ei sitä pidä sallia, jos jollain on tietoa. Hei muuten mä kaivoinkin tuohon nyt, kun sä sanot kuule tämän asian, niin mun pitää kaivaa yksi juttu sulle katottavaksi nimenomaan liittyen tuohon, mutta äh, sitä ennen, ennen kuin mä löydän sen täältä, niin mä heitän sulle vaihtarina samasta teemasta, niin äh, – Vanhat FARTIT, osaa puhua WALS yhdellä tavalla. Mutta sitten tämä brittiläinen rouva hieman toiseen tyyliin. feelings. It is an occupational hazard of living in society. And if you really can't take it, become a hermit. <coughs> ei ole mahtavaa. Tiedätkö, mikä tästä tuli mieleen tästä posh-aksentista? Tuli toi hyacinth bucket, <laughs> Kyllä. Buké, joka vastasi aina puhelimeen tässä brittiläisessä sarjassa. Lady of the Residence. <laughs> Joo, ja, se vähän samanlainen staili tuossa tuota aksentissa. Hän tuntuu myös sellaiselta, että kun hän menee käymään tuolla äh, country clubilla ja rapu ei ole riittävän rapeeta – niin hän tuntuu sellaiselta ihmiseltä, joka mainitsee siitä kyllä. Kyllä, hän saattaa sanoa sen hieman korkealla, narisevalla äänellä. Sama, sama tapahtuu, jos Sherry kaatoo liian pieni, sen pitää <laughs> se on liian pintaa, koska kello on jo 10.30. Kyllä luokan metkut on, ne on kyllä hyviä. On, on, Ja niin pitää ollakin. Ensin, siis, äh, tota, hän selvästi haluaa loukata jatkossakin ihmisiä. Näin tämän voisi tulkita. Oli vähän vastakkainen kanta tuohon Valtzin kantaan. Että hän oli sitä mieltä, että jos nyt, siis tämä rouva tässä, että jos mm. sä nyt satut elämään yhteiskunnassa, niin sen hinta on se, että sä kuulet juttuja, jotka saattaa ärsyttää sua, jopa loukata. Sehän on sananvapauden idea – Ihan, että liberalismin kehdossa isossa britanniassa vielä löytyy ihmisiä, jotka sitä puolustavat sitä perusarvoa, jonka Tim Waltz näyttää hieman unohtaneen. Hei, otetaan tähän vielä tuota, nyt sitten liittyen tähän, mitä sanoit tuossa ennen kuin katsottiin se video. Tuota, tässä seuraavassa on, on esimerkki, jos silloin kun Galileo Galilei joutui uh, tilille sanomisistaan, niin jos some olisi ollut nykyaikainen. Hänellä on tässä Action handelinä eli käyttäjän nimenä Italian Astronomer. Ja hän siinä toteaa, että olen puhekielisesti. Not gonna lie, fam. I'm doing some research and it turns out the sun is the center of the solar system. Eli aika radikaali vaitetta. Ja siihen sitten disclaimer on laitettu alle <laughs> somen kontrollitoimista, jossa kerrotaan, että learn more about how European experts agree on the geo – Geocentric model. – Maakeskeinen malli tota, on ilmeisesti tässä tota, <laughs> vielä asiantuntijoiden mielestä sitä kuuminta e e shitiä, mutta täytyy mainita, että – tähän ei XS varmaan menisi enää tälleen. Tämä voisi olla sitten vaikka metan palvelussa, missä edelleen – tuota meitä varjellaan hiukan tarkemmin tältä misinformaatiolta. Ja sitten täällä lopussa tosiaan lukee vielä tämä, että trust the science, listen to the experts. Niin ehkä tämä on just se, mikä tuossa herra Valtsinkin puheenvuorossa hieman kuumottelee, että jos kerta joku taho pystyy määrittämään sen, kuka on se ekspertti, tai, tai se tiedemies, jota tässä kulloinkin uskotaan, niin tässä voi olla löysät housussa aika nopeasti. No kyllä, ne nyt mm. on muutenkin aina. Tuossa Joo. on vähän tietysti, se ajatus taustalla, että kun asiat mainitaan samoissa Rimpsussa, kun tehdään tarpeeksi monta kertaa, niin ne alkaa olemaan vähän niin kuin synonyyme. Ja Tuossa rimpsussa nyt oli vihapuhe ja misinformaatio, eli ikään kuin saman arvosina esillä. Ja tätä samanlaista retorista temppuahan tehdään muun muassa sillä tavalla, että – jos joku sanoo, että se edustaa oikeistolaisia arvoja, niin se on yhtä kuin konservatiivi. Mm -hmm. Mikä nyt pitää paikka sanoa 50 prosenttisesti, mutta kun on kovin liberaaleja ja kovin konservatiivisia ihmisiä sekä vasemmalla että oikealla lailla. Niin nämä on tämmöisiä kielipelejä, joilla rakennetaan todellisuutta ja tuossa tapauksessa mun mielestä hivutetaan misinformaatiota, siis epätarkkaa tietoa – rikollisuuden osa-alueeksi. No kun mä en edes pysy perässä näissä termeissä, enkä mä huomannut yhtään nostaa kulmakarvojaan – tuon misinformaation kohdalla ennen kuin sä se mulle tavasit, koska äh, jotenkin on raskasta vetää sillä lailla, – että joka sanalla on päälauseen kaltainen merkitys, äh, mutta niistä sitä vissiin pitäisi lukea – ja me hävitämme tämä peli just sen takia, että vasemmistossa ne ei väsy pelaamaan näitä kielipelejä. Sen sijaan oikealla laidalla ei yleensä niin hirveästi ole siihen jaksettu sit kuitenkaan innostua. Mutta se siitä, voidaan siirtyä seuraavaksi hämmästelemään Ruotsia. Sieltähän kuuluu kaikenlaisia ihmeellisiä uutisia välillä. Voidaan pitää tämä kepeänä. No pidetään. Koska tämän. mä en jaksa nyt vetää mitään niin kuin ihan sikaraskasta. Mä lupaan, tämä on siis todella kevyt kuakea. Noniin, tuota, äh, mä haluan tuuheaa okay. Ruotsia. Lähdetään punchlinen liikkeelle. Rikolliset pyörittävät lasten ja nuorten koteja Ruotsissa. No niin, mä tämä, arvasin, että on voit... taas tätä. No. <laughs> Okei, okay, se naurata. Tämä Dagens Nyheterin tieto, jota Hesari tässä sitten tuota, ja Juttu menee näin, eli poliisin raportin mukaan näiden kotien henkilökunta voi esimerkiksi olla siellä vähän niin kuin töissä värväämässä lapsia mukaan vakaviin rikoksiin. Poliisin mukaan kodit palkkaavat henkilökuntaa jengin rikollisuuden piiristä, ainakin yhtä lastenkotia ilmeisestikin on käytetty aseiden ja huumeiden säilytyspaikkana. Heillä on ikään kuin siellä tällainen nuorten akatemia. Hän niin jalkapalloseuroilla, mistä sitten nousee osa porukasta niin edareihin, eli että jossain vaiheessa uraa olla sitten niin kuin isojen poikien vehkeellä liikenteessä. Ehkä jos nyt haluaa nähdä niin kuin kulmauksesta käsin, niin voi todeta, että sorry vesitauko, että rikolliset on kovin luovia. Ja huomaa, että heillä on tämmöinen kohtaanto-ongelma, missä uuden työvoiman hankkiminen on niin kuin pullonkaula. Niin tota, kuusi rikollisia on vaikea palkata. No tiedetäänhän me jokainen, että rekry, rekry on niin kuin perseestä. Niin. Siis sehän on kivulias toimenpide rekrytoida uusi luotettava tyyppi. Niin se niin kuin hidastaa sitten liikevaihdon kasvua. Niin sitten kehitetään tämmöinen outside the box ratkaisu, jossa aletaan itse kasvattaa rikollisia siellä, missä Tällaisten huonojen vähäosaisten perheiden lapset asuvat, eli värvätään suoraan lastenkodista. Tämä on niin bisnesstrategiana ihan nerokas, ja täytyy sanoa, että kyllä tässä rikollisjärjestöt toimivat paremmin kuin valtio, joka on melko lailla kyvytön ratkaisemaan mitään ongelmia millään luovalla tavalla. Väitänpä, että Scorsesen äh, mafiaveljet on katsottu niin, että VHS-kasetista on pito loppunut, eikä hifiraita ole enää selkeä, mafiavelissä hän on tämä tuota, tarina, missä, missä tämä päähenkilö Ray Lajoran esittämä kaveri, niin hänet otetaan alusta asti mafian huomiin ja sitten mutsille selvii jossain vaiheessa, että ei hän ole enää pitkiä aikoihin käynyt koulussa, että hän on nyt toisella tyypeillä hommissa. Niin, ehkä tässä ei ole sinänsä mitään uutta – mitä tulee rikollisjärjestöihin ja miten ne on operoitu. Et jos tässä esimerkissä niin Italian-Amerikkalaiset ovat tehneet vuosisatoja tai vuosisataa no sitten varmaan. samoja temppuja. Mutta että pohjoismaisessa hyvinvointivaltiossa ollaan tuossa jamassa, niin jälleen sulka Ruotsin hattuun, että siellä on saatu rikollisverkostoista solutettua ihmiset kunnallispolitiikkaan, Tämä on sitä Ilmeisest... progressiota nyt, hei. Nyt tämä on sitä edistyksellisyyttä. No, tämä on sitä. Myös ilmeisesti eduskuntaan on saatu oma hessu tai kaksi, ja nyt voidaan sitten värvätä myös tuolta sieltä, missä kaikkein suojattomimmat lapset hakevat turvaa, eli lasten kodeista. Tämä ei nyt sorja ollut niin kepeä kuin mä olisin toivonut, mutta mä ajattelin, että tässä ei nyt toivominen auta. Paskaksi tässä, tää Ruotsin tie on tommonen. Niin, Ruotsin tie on mikä on. Oh, mutta mennään sitten toiseen ruotsalaiseen asiaan, joka on Nordea. No, onks, ei, se on suomalainenkin. Onko tämä niin kuin Enso, että kun ajavat raakkujen yli, sori mä mainitsen tää jälleen, niin sitten he ovat ruotsalainen firma, kun koostuvat kahdesta firmasta ruotsalaista ja suomalaisista ja ovat mm. sitten fuusiotoneet. Niin. Onko Nordea ruotsalainen firma silloin, kun se tekee pahoja, mutta silloin, kun se tekee hyviä juttuja, niin se on suomalainen? Se on hirveän kätevä, jos on noin. Siis olihan siinä se yksi tanskalainenkin firma ennen kuin siitä tuli Nordea. Muistaakseni se, hitto kun muistais nyt ulkoa, mutta se meni niin, että ensin oli kansallisosakepankki ja Suomen Yhdyspankki, joista tuli Merita. Merita jolla oli homeinen reikä leipä, logonaan. Siitä maksettiin muistaakseni muutama sata tonnia markkoina siitä logosta. ja Mä la- koko pankista. Ja Suomessa jengi repi pelihousuja että miten tuollaisesta noin surkeasta logosta voidaan maksaa noin paljon. No mutta anyways, sitten oli tämä Nordbanken Ruotsista. Sitten se siis oli hetken aikaa Merita Nordbanken. Ja mun mielestä siinä joku tanskalais operaattori, sen sitten tuli Nordea. Mitä ei kiinnosta tuommoinen esihistoria, josta no, Tämä on sama asia, kuin tiedät, että tota, luomakunnan synty, kun puhutaan Nordeasta. Ei. Niin. Äh. No, mutta on ollut myös evoluutio, ollaan pääritty siihen, että että, että Nordea voi pitää ainakin osittain suomalaisena. Nyt on sitten paljastunut, että sillä on ollut vähän tämmöinen niin kuin erikoisrooli tämmöisessä rahan siirtelyssä – Pahojen kielien mukaan sitä on tullut aika paljon Venäjältä ja sitä on sitten siirrelty Panama-paperien mukaan erilaisiin paikkoihin, mistä sitä on vaikea löytää. Löytää, niin. Se on ö, yllättävää, koska itse ö, se, mikä kuvaa on pankkitoiminnasta, on se, että siellä kaikki ajattelee yhteistä hyvää. Ja altruistisesti toivoo, että kaikille jaetaan yhtä paljon nappeja, pelimerkkejä, näitä nallekarkkeja. Ja tämä joka kerta järkyttää kuulla, että joku ihminen on ajatellut lähimmäisestään pahaa ja vienyt jonnekin ottanut nyt sitten vaikka niin kuin jopa ihan epäselvää rahaa. No niin, näin on tehty ja tuota, se on tosiaan Pohjoismaiden suurin pankkiyhtiö. Joutuu siis maksamaan Yhdysvalloissa 35 miljoonaa dollaria sakkoja toiminnassa havaittujen merkittävien puutteiden takia – tapauksessa on kyse Panaman paperitietovuodossa paljastuneesta Nordean puutteellisesta – rahanpesun vastaisesta toiminnasta vuosina 2008–2019, eli reilun kymmenen vuoden ajalta. Kyllä tästä tarvitaan lisää ihmisiä roikkumaan ristille, ja ennen kaikkea siellä pikkupankkeja, – jotka eivät kuulu isojen poikien ympyröihin välttämättä, Lontoon, Sitissä tai, tai Wall Streetillä – Ee, eli joku varoittava esimerkki on hyvä naulata portin pieleen, jotta uudet tulijat ymmärtävät, että tällaista emme suvaitse. Ja hyvä kuin yhdysvaloilla vahvistus. Niin, kun sanon vaan, että jos nyt ajatellaan tälleen niin kuin maailman suurimpia pankkeja, niin ä, tietämättä yhtään yksityiskohtia, mutta veikkaisin, että tällainen epäselvä pimeä raha, jolla saattaa olla jotain veritimanttiyhteyksiä tai – hämäriä yhteyksiä Siperiassa sijaitseviin kaasukenttiin tai mitä tahansa, mikä ei välttämättä nyt kestäisi tabloidihenkistä tarkastelua. Niin kyllä se sujuvasti on varmasti ympäri maailmaa pankkeihin yritetty jotenkin luikauttaa sisään. Joidenkin mielestä sveitsiläinen vauraus perustuu ainakin osittain juuri tällaiseen vankkitoimintaan, mutta sitten samaan hengenvetoon, niin varmaan tossakin on asteeroja. Eli Ihan nihilistiseksi ei tarvitse heittäytyä, että jotkut pankit pitää huolta näistä velvollisuuksista paremmin, toiset taas sitten pyrkii piilottamaan tämän likaisen toiminnan ja esittämään puhtoisia. Nyt vähän vaikuttaa siltä, että Nordeankin sitten yllättävän pahis tällä osastolla, mutta nyt sinivalkoisin äh, silmin tai linssein niin tuota, tässä kuitenkin suurimmat puutteet on koskeneet Nordean, Tanskan ja Baltian maiden toimintoja. Suomea ei mainita, äh, tosin kun käytetään ilmausta suurimmat puutteet, niin se ei tarkoita, että Suomessakin pieniä puutteita olisi ollut tuossa silloin tällä, mutta no ainakin noin kuin pääpiirteittäin. Pitihän se arvata, että se on tämä Hansa Kauppiaiden jälkeläisten porukka ja, ja, sitten nämä juutit, jotka kaiken ovat sotkeneet, eihän meillä Suomessa tai Ruotsissa tällaisia ongelmia olisi ollenkaan. Ja tuota lueskelen tota Anne Applebaumin uutta kirjaa, joka on tämä Autocracy Inc. Niin siinä hänen niin kuin yksi keskeinen argumentti läpi kirjan on se, että kun me mielellään täällä osoitellaan sormella, että pahat venäläiset ryöstää kansalta rahat ja sen jälkeen piilottaa ne kierroin keinoin eri puolille maailman. Niin kyllä tämä länsimaalaisten firmojen myötävaikuttaminen, myötäsukainen osallistuminen on ollut aivan keskeinen, jotta se on ollut mahdollista. Ilman länttä Venäläiset ei olisi saanut luukutettua niitä rahojaan minnekään. Niin tämä isompi kuva on just se, että kun me nyt tässä niinku kiillotetaan omaa kilpeä – ja löydetään se ee, malka vain toisen silmästä, niinku raamatussa sanotaan, niin kuin sanotaan. sanotaan. Kyllä tämä niinku, meidän oma peli on varmaan ollut kohtuullisen liikasta – noin niinku, ee, kokonaisuutena viimeiset 20 vuotta. Että. Niin. No, ei tässä nyt hirveän monta vuotta oli, niin Venäjä oli kaikissa juhlapuheissa – ja myös käytännössä. Osa Eurooppaa. Ja kai on edelleen, mutta tietysti siinä nyt on pari vivahde eroa eli, eli on venäläisiä ja venäläisiä. Mutta sanotaan välillä, että kun niin. ne puhuu Euraasiasta, niin että ne ovat roomalaisia, että kolmas Rooma. Niin ehkä voi ajatella silleen, että Venäjällä on se Euroopan puoli ja sitten on se iso Aasian puoli, missä on Siperia ja muu. Niin ei huolta, vain vähintään kolme neljäsosaa ihmisistä ja rahoista on sille Euroopan puolella. Joo, Uralin tällä puolella on kuitenkin sitten ehkä se vaikutusvaltaisin posa ja kaikki tavaraliikenne e, ynnä Pietarisatamat, niiden merkittävyys ja muuta. Mutta oli vaan sanomassa sitä, että, että kun tämä Venäjä on eurooppalainen peluri, katsot mihin tahansa Napoleonin sotiin tai muihin, niin se on sellainen – Ää, käsi, joka näitä pelinappuloita on siirrellyt tällä laudalla aika tavalla, niin onhan päivää selmää, että nämä yritykset, jotka ovat kasvaneet nyt vaikka viime vuosikymmeninä, saatikka paljon aikaisemmin, niin totta helvetissä ne bisnesyhteydet on ollut vuosisatasia sinne niin kuin taakse. Et kun tämä on vähän sellainen uusi moraali, mikä keksittiin yhtäkkiä, okei okay, 2014, mutta sitten vielä vahvemmin helmikuussa 2022, Jonka mukaan nyt sitten tässä pitäisi niinku kavahtaa joka kerta, niinku, että ei voi olla totta. Myyvätkö he venäläisille jotain? Mitä niin, helvettiä? Sitten sit he jää niinku... niin mainitsematta se, että tuolta tulee edelleen junalaste ja Itäraja yli Suomeen. Raaka-ainetta tulee. Raaka-ainetta tulee joo. ihan nimman bergeleesti. Ehkä joo. tavallaan se niin kuin Putinin lähipiirin rahojen kyylääminen nyt onkin perusteltua. Mutta joo, mä ostan tuon argumentin, että ei nyt voi ajatella – jotenkin eristetään Venäjä koko maailmantaloudesta. Sitä on vähän yritetty, mutta se ei välttämättä ole tulevaisuutta, vaan ehkä tulevaisuutta on se, että jollain tavalla tuota, päästään tilanteeseen, missä ei sodat enää ole päällä, ja sitten muistetaan taas, että niin Venäjä maa, maa sekin on ja niin, ja, puoliksi Euroopassa, mutta tämä nyt ei ole mikään kannatta puolesta tai vastaan sinänsä, mutta. Eikä mä, mä sanon vaan, tarkoitukseni oli ainoastaan vain pointata, että se maa kuuluu Etenkin vaikka meidän historiaan, niin aika olennaisilta osin. Ja niin kuin sillä on historiansa ja vahva historia kaikessa eurooppalaisessa sekoilussa vuosisataisessa. Kyllä, aikoinaan oli kehittämässä asioita. Muun muassa vetsit ja haarukat kulkeutuivat Venäjältä Ranskaan, eikä toisinpäin. Onko näin? On, on. Ja mä kuulin, äh, kerran äh, jonkun venäläiskimman kanssa juttelin takavuosina – niin mä sanoin, että kun te olette pölynyt Ranskasta kaiken, että kun teillä niin kuin Smetana on niin kuin crème ja Ranskasta ja, ja arkkitehtuuri on pölytty Ranskasta ja, ja no, puolet keittiöstäkin, mutta sitten te olette tuon Ranskasta, johon hän oli silleen, että anteeksi mitä, se <laughs> on jostain 1600-luvulta Ivana Julvalta se lippu. Ja, ja tota, Tricolori on kuitenkin syntynyt e, 1789 aika sitten. Toi on hyvä knoppi. Sitten toinen, mm. mikä liittyy gastronomiaan, on se, että kun ranskalaiset tykkäsivät syödä 1600 luvun silleen, että pöytään tuli niin 50 eri lautasta kippoja kuppi, niin sitten tota, banketissa kaikki söi käyttää veistä – Eli niin aikaiset keskiaikaiset pidot oli vielä muotia silloin 1600-luvun alkupuolella. Niin, että isketään puukolla siihen. Niin, sitten sä otat siitä, kanankoiva ja vedät sen silleen, että sulla rasvat pitkin Ihanaa. poski. Ja no. sitten venäläiset oli sen verran sivistyneitä, että sieltä Moskovasta tuli tosiaan vetsit ja haarukat, ymmärtääkseni. Ja myös tämä ajatus, että on kolme ruokalajia, että kaikille tuodaan lautanen eteen, että tässä on sulle alkuruoka, tässä on sulle pääruoka ja makea jälkiruoka, eikä kaikkea sekasi. Eli kyllä niillä, kyllä niillä on oma osuutensa ollut ja toivotaan, että se paskiaistouhu loppuu ja voidaan sitten jossain kohtaa taas palauttaa heidät osaksi tätä tätä, tätä kansainvälistä meininkiä. Mut mutta onko to, Tomi Björkki sotkiton siis kaiken tämä social dining, jossa joka riivatun ruokalla jaetaan pöydällä, niin sehän on antiteesi tälle, mitä se juuri kerroit. Se on just tämä Euro-Aasian osuus sitten siellä ah, pääteltä, ajateltu, että pitää syödä tolviisi. Social sharing, man. Mutta on se hyvä nyt, että näitä perataan ja puretaan ja, ja myös karisee se ajatus, että emme ole osallisena missään tällaisessa me suomalaiset ja näin edelleen. Mä luulen, että löytyy aika paljon tätä kamaa. Mm -hmm. Viel tulevina vuosinakin ja hyvä, että tätä perataan. 35 miljoonaa taalaa, se tekee 31 miljoonaa jotain euroa sen verran joutuu Nordea maksamaan. Nyt niin veikaisin, että vaikka on merkittävä pankki, ei siinä mitään, mutta sanoisin, että kyllä se Nordealla niin jonkun naaman vetää myrkynväriseksi, kun sitä tilisiirtoa lähtee niin kuin naputtaa sinne, tai okei, okay, se menee varmaan jollain virtuaalisella viivakoodilla, mutta huu. Onko se Deutsche Bankissa se saksalainen iso pankki? On, siellä on ihan samanlaisia kohuja ollut. Ja ovat <laughs> siellä... Kerran vuodessa. Niin Joo. kyllä täällä mm. niin isot pankit on ollut mukana tässä siirtelemässä oligarkkien rahoja sinne sun tänne. Ja juuri näin, kun tulee riittävä iso rahasumma, niin sitten ei enää haluta kysellä, että mistä on kyse. Niin ja se, ja se menee ja lainsäädä... politiikassa, että niin. kunhan jäädä kiinni. Että voi duunaa, mutta siis kun hän ei jäädä kiinni, niin sitten se näyttää huonolta. Mutta okei, a, meillä on tällainen luurako kaapissa. Nyt vaan mietitään, että miten kusetetaan kaikki sille, että sitä kaappia ei ole olemassa ja vaikka olisikin se ei kuulu meille ja vaikka kuuluisikin, niin me ei tiedetty siitä. Mutta aikamoinen imako tappio meidän pikkunordealle. Koska kuningas on kuollut kauan eläköön kuningas kansallisosakepankki. Riipisen kotimaiset liikelahjat riipisen.fi